Hei, mit... Ui vittu, ootas. Mä kuolen hydrationiin, saatana, mulla on nollassa. Huomenta. Onks sulla nyt jotain, mitä vetää? On, on. Kyllä mulla oli tässä purifankoa tänne. Noni, niin. Siihen vaan länttäät sä. Joo, mutta missähän täällä on toi oviaukko? Pyöritä rullalla, hiire. Ah, joo. Te... Ootas nyt, 2, 4, 6. Se on tossa nyt. Kaks... Mitenkä Tommi pääsee omaan? Mitenköhän mä menisin, mitenköhän se menisin? Ei vittu, Tommi ei pääse enää omaansa. Ihan kiitti, Juho. Mulla oli siellä sitten kaikki tavarat tuohon. Aikamoinen kyrpä. Eihän. Joo. Just pisti kaikki mun tavarat, kun mä olin lähdössä hakeen tavaraa lisää. Reilu, reilu jäskä ja silleen. Sinne meni kaikki sinne. Juho. Missä Juho? Saatana ovi täällä oli? Juho, tuu tänne. Mitä? Kato mua. Tää on sulle. Ihan omistettu yksin oikeudella. Kato mua. Mulla meni kaikki tuo, hei. Kiitos. Mulla ei mitään enää. Ei jumalauta. Eikö sä pysty sitä sun omaa tuhoa? Eikö mä pysty purkaan takamit? Hei, nyt mä pystyn jotain tekemään. En pysty. Magpie. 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 Minkä päällä sä ajoit? Peuran päältä. Suuren päältä. Oli zombi. Joo. Harvi kun näitä ei pysty modailemaan näitä pirssejä millään. Karhu. Oi oi oi, kuoliko? Kuoli. Ei, Animal Fattia ja Bear Meatia tuolla. Ei vittu. Mistä se meni? Mistä se sanoi, että vehikko lokket? Ah, eikö mä oon kuskina nyt? Jaa, joo joo. Ei, tää on sun autos, vaihdetaan. Ei kun aja sä itsensä, voit vähän aikaa kyllä ajaa, mutta... Voi puoli kaksi. No se on hyvä, mun ei tarvitse huomenna herätä kuin vasta 9 aamulla. Tässä on vielä ruhtina. Mihin vittuun hävisi tie? Elä. Älä saatana nyt vaan tuhoa sitä autoa. Vittu hävis tie. Vittu meni melkein 104-5 kutia. Ja se poliisiauto, vittu jäi sen. Ei vittu, mä sanoin, että älä anna mun aina. Missä me oltiin? Nyt lähdettiin sitten meinaa hakeen sen. Voi paskaa. Ei helvetti. Me oltiin puppas truckstopilta. Lähet johkis sä lähet, ei vittu sitä löydy ikinä sitä vehiä. Ei vittu, voi helvetin vittu, kuulut toista. Arvaan menikö vähän vittu miljoona vitun taas noita
Ei saatana. Tiedätkö mitä mä yritin tehdä? Mä en oo ihan varma, haluanko mä edes tietää. Mä yritin siis laittaa noita vilkkuvaloja päälle, että mä näkisin edes jotain. Mä painoin... painaa. Joo, niin. Mä painoin kato vahingon C-tä. Se hyppäs autosta pihalle ja karhu syö nyt samantien. Niin ja sit kun mä en päässyt vaihtamaan penkkiä heti. Mä nyt on kaljapullo kädessä justiin sä ja kerkit syömään mut sit. En tiedä. Ai niin, mutta saihan tän lukkoon tän pehkeen. Karhu. Missä sä karhun näet? Kato, se tulee perässä. Pakilla päälle. Pakilla päälle. Oi mitä tapa? Mitä sun meidän sisällä? Mitä? Ei! Ei! Mitä? Ei! Mä kuolin! Mistä ei! Ei jumalauta. Ei! Ei! No, ei mitään. Ei! Uudestaan. Ei! Oi vittu. No. Ei! Pitänee löytää tielle. Vittu. Lesen palloin. Oho, mä painoin logoutin vahingossa. Mä jemsille, niin mä parkkeeran auton ja otan kamat ja mä menen sisälle. Ja... se on se just zombi, mutta ehkä sä pärjäät. Ehkä. Koko ajan yritä. Älä nyt vittu liiku, saatana kusipää. Hei, mä löysin auton. Ehjän vai? Tää tarvis kaikki. No nyt ei oo kyllä kaikkia. Täällä olisi kyllä polttoainetta 75 osassa. Onko se samanlainen? Oo. Onko? Oo. Really? Juu. No, perkele, vaihdetaan siihen. Tässä on vaan 29. Metallisiittiä. Sit mä tiedän tuolta vielä vähän edempää, niin toisinkin paikan, mistä saattaa löytyä jotain. Metallisiittit talteen. Joo, mä otin. Ihan sitten heti ensi alkuun. Missä sä oot? Kato, kun mä tuun sinne. Mä oon ylös alas. Tota, muuten hyvä. Et sä vittu. Mä oon auton osa tuota. Vittu. Kato kun mä tuun täältä. Hyppää siihen ja koita hypätä mun päälle ja sitten koita hypätä tonne. Ai hyppää sä mun päälle. Toi näytti surulliselta. Hyppää sä mun päälle, jos okay. Sä hyppäät sinne ja otat ne osat. Ei vittu, miksi mä tulin pois sieltä autosta. Melkein. Me tähän seiso. Hei, on no siinä jossain. Hei, kato. Ei, älä nyt. Tuuks sä? Vittu, mikä tää on? Oli rumaa ääni. Kuoli se ääni. Mitä sä sanoit? Hei! Vittu, mikä rymiinä. Jaa. No niin, no sitten. Joo, mä oon valmis. Joo, mäkin vaan niinku tota... tätä ei parane kipata. No nyt ei parane juhlia kipata. Ei vittu! Mikä vittu siinä on? Ihan oikeesti. Et oo vittu tosiaan. Ei vittu. Meillä on muuten pikkuisen kävelymatka. Se on muuten pakko katsoa sitä rippeellä niinku. Ei. Mikä
vittuun mä oikeesti ajoin mukama? Ei vittu. Nyt tipahdin niinku satana penkiltä melkein. Ei perse. Vittu molemmat autot on katolpaa tota. Ei vittu. Ei. Ihan tosi.